Vasa 360 on meidän oman konsernin kehittämä konsepti ja se on myös Pohjoismaiden mittakaavassa ainutlaatuinen konsepti. Me ollaan haluttu lähteä miettimään sitä, että miten me voitaisiin toteuttaa näitä projekteja vähän fiksummin ja paremmin kuin niitä on ehkä perinteisesti tehty. Työntekijän näkökulmasta Vasa 360 etu on se, että pystytään itse päättämään ja tekemään hyvin nopeita päätöksiä sen suhteen, että mitä me halutaan tehdä, milloin me halutaan tehdä ja miksi me niitä tehdään. Se tuo sen edun, että niitä ei välttämättä tule semmoisia kompastuskiviä siinä projektin aikana ihan niin paljon. Se on ihan valtava voimavara.